Et sä tosiaan aio kertoa edes nimes. Voitais tavata uudestaan. Mä tuun ensi kuun alussa työkeikalle. Täytyy tsekata aikataulut. Soita. Huomenta päivää. Ei sulla seuraa. Ei tää on mitä seuraa. Toi on Mäkinen. Se on ihan sisäsiisti. Tässä on Anna. Mä menen pissalle. Älä tule, jos luetelos mua parempi ajamaan, niin hyvä on sinun ajat. Eli jos sais nyt vielä kaikki kuulolle, niin... Minun syy. No minun syy. My dear spectators, let me introduce myself. I am Sir David Attentat, and I'm here in the Finnish First, Finnish Nature, because of one reason. We have to find Finnish writer. Ei kai. Tehdään nyt niin, että kerätään kaikkien ajatukset ja laitetaan ne vaikka... Eikö sulla muun väri? Mä ehdottaisin kyllä suljettua äänestystä. Silivati seilaa ja supituaa, me ollaan Kurahara veljekset. Naisia ei katota me ollenkaan, kun ei kiinnosta semmoset. Miten niin vai miten sun? Tuu tänne. Hiivitään hiljaa, kuten Kaardemumman yössä. Se me tehdään. Markus Helenius ja tässä on mun paras projektijohtaja Jonna Luoto. Hei. Ollaanko me tavattu? En usko. Liikkuva urheilutoimittajamme Heimo on hieman yli 50 kilometrin kävelyreitin varrella. Mitkä ovat tuntemukset ja miten matka etenee? Auttaako se käsittää? No, minä en tiedä. Mä luulin, että mä olin nähnyt unta. Uskomaton, seksikäs nainen, joka hoiti hommat niin kuin ammattilainen. Voisitko häipyä? Hei, viimeksi oli ihan toinen ääni kellossa. Eiks voitais ottaa uusiksi? Mä en ikinä sotke työtä ja huvia. Mä valitsin sun kanssa mieluummin sen huvin. Mä en sotkeru semmosen. Eikö se olisi aika ikävä sulle, jos sun pomo sais tietää, mitä sä hommailet? Eli Tenho Lepakko, te olette siis kansantaloustieteen erikoistutkija. Joo, pitää paikkaa. Ja te olette nyt viimeiset 10 vuotta tutkineet näitä attasia salkkuja. Kyllä. Mitä sä touhuat? Hei, mä oon tässä vaan. Kato. Sitten nakkijono. No, Elli ei muista koskaan käydä kaupassa. Mä oon tosi pahoillani siitä, mitä tapahtui. No, voi perhana. Ei. No mä ymmärrän. Ja voi olla joskus aika paskaa eron jälkeen. Elli kertoi. Tuli puheeksi, kun mä kerroin sinne omasta erosta. Ai. Tiedätkö Rene mitä? No en varmaan tiedä. Musta kuule tuntuu, että mä oon ollut täällä mustassa aukossa ennenkin. Tää juosta, kun tuo muksu pitää hakea tuolta mummolasta pois. Selvä. Soitellaan. Soitellaan. Sopisiko tämmönen, että saataisiin tämä asia varmennettua? Niin ihan koeajo, Leena. Tarkoitan nyt, että jos minä tavallaan muistin virkistykseksi niin kuin Leenan kanssa niin kuin koeajo tavallaan. 10 minuuttia myöhässä hän on. Sori tää sekoilu. Mitäs pimut? Ai siis tää onko näitä niinku asuntolaivoja? Tää ei niinku liiku varsinaisesti. Tää on niinku... Ei niinku ikään kuin liiku. Aivan. Vai soittaa hänelle. Toihan on loistava idea.
Oho. No se soittaa Käsmä täältä Täsmältä Convertor osakeyhtiöstä. Hyvää päivää. Asunnot pitää rakentaa oikeasti tulevaisuudessa nyt ja tulevaisuudessa peräkkäin. Puuta soittaa. Puuta soittaa. Voisi katsoa tuosta sun puhelimesta, että kuka sulle on viimeksi soittanut? Kuule oksennappa. Kylläkään minä saataisiin ihan oksen. Sori. Se oli varmaan joku salainen numero tai joku.